Tervehdys taas. Lemminkäisen temppeli. Tämä on aika voimakas energinen paikka. Todella voimakas. Tähän mennessä en ole näin voimakkaalla paikalla ollut tutkimassa. Ja todennäköisesti tässä videon välityksellä välittyy se energia, vaikka se kuulostaa aika oudolle, mutta itse olen huomannut, että jos on semmoisia videoita, missä on energioita, niin saattaa tulla se energia sieltä. Todennäköisesti tässäkin tulee se energia ja kun on herkkä ihminen, niin voi aistia sen. Että lähdetäänpäs katsomaan. Täälläpä sitä ollaan Sipoossa Lemminkäisen temppelillä. Ja nyt on toukokuun loppua ja täällähän on pumppaukset käynnissä. Ja siellä on polttomoottoripumppu on päkättää tuolla luolassa ja pumppaavat vettä sieltä poikki. Tuossa oli yksi kaveri, mikä hoitaa pumppua, niin sanoi, että pari päivää vielä pumppaavat tuossa ja sitten rupeavat kaivamaan Aika mielenkiintoista. Onpa aika mielenkiintoista. Minä en kerro nyt tätä saakaa mikä on tämä tarina tässä. Tähän liittyy tähän Lemminkäisen temppeliin, niin saatte itse katsoa sitä muilta videoilta. Niin minä nyt keskityn tässä lähinnä näihin energioihin, mitä täällä on niin lähdetäänpäs mittaamaan ja äsken tuossa mittasin, mutta katsotaanpas nyt vielä uudestaan tähän, jos saan tämän tähän videolle. Eli tässä näitä energioita, niin mitenkäs mä saan sen näkymään tuohon. Minäpä koitan sillä lailla kuvata, että saan näkymään tämä heiluri, että minkälaisia energioita tässä nyt on. Ja tämä jännästi tällä lailla lähtee niin kuin näin tekemään tätä. Aika voimakkaasti, todella voimakkaasti. Tässä menee varmaan vaikka minkälaisia linjoja ja on vaikka minkälaisia kohtia. Että en nyt pysähdy niihin, vaan katsotaan miten minä menen tuonne luolaan. Laskeudun tuonne luolaan ja katsotaan miten tämä energia tässä nyt muuttuu . Joo, nyt rupeaa menemään tämä ihan pystyssä kuule kulkee. Nyt muuttuu ihan totaalisesti tämä. Tänne kun laskeuduttaa, niin tämä vauhti vaan kiihtyy tässä heilurissa. Tämä menee ihan älyttömän. Onpa todella voimakkaat energiaa. Tulee semmonen jännä tunne kyllä. On kyllä. On aika voimakkaat tuo energia tuntuu. Nyt tämä menee jo ihan Kyllä mä tullut semmonen jännä tunnekin vielä täällä. Tarinoiden mukaan niin tästä on mennyt tämmönen rituaalireitti tuonne ylös huipulle. Ja tässä on menty tämmöisen kiven ali ja tuon tommonen V-muotoinen kivi. Ja se edustaa niin kuin feminiini-energiaa. Feminiini-energiaa. Mitataanpas heilurilla. Onko sillä tässä muunlainen energia sitten tässä kohdassa kun tuolla luolassa oli. Minä olen luvan tänne alueelle jo kysynyt ja
Mitataanpas tästä tuota energiaa sitten, tästä alueesta. Tai tästä kohdasta. Meilläpä lähtee ihan pystyyn lähtee tämä pyörimään. Samanlaista energiaa kuin tuolla Kauhalla. Lähtee niin kuin helikopteri menemään. Ei tämmöistä ole kyllä ennen tapahtunut kyllä. Onpa aika jännä kyllä. Onpa aika jännä kyllä. Joo. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Tuossa katoin jo tein semmoisen karttatulosteen otin ja siinä mittasin sitten niin tämä koko alue niin on semmoinen, tämä koko kallion tämä niin on semmoinen todella voimakas positiivinen alue. Jaha, jatketaanpas tuonne ylöspäin vielä sitten. Tässä nämä energiat. Meni korvat ihan tukkaan tässä. Jännästi se rupeaa näin päin pyörimään. Tämä ei ole normaalia, että se menee näin tämä. Aivan käsittämätöntä. On. Hyvä, kiitos. Eli se kolmiokivi on siinä kameran luona ja tässä on sitten tämä maaäidin lovi. Eli samanithan ovat sitten langenneet aina loveihin. Tässä on tämä edustaa niitä energioita. Ja sieltä aurinko paistaa mukavasti. Aurinko paistaa mukavasti siellä. Joo, pelaakohan tämä minun kamera enää, kun äsken sattui sille, että tulin tuolta alhaalta ylös ja jätin kameran siihen niin kuin tuon kolmijalan tuohon pystyyn ja ei ollut kuvaus päällä, vaan ajattelin, että ensin mittailen tuossa ja niin tuli hirveä tuulenpuuska ja se kaatoi sen kameran ja se videokamera osui tuohon kallioon ja vähän sitä taisi jotain vaariota tulla. No, tämä on tämmöistä. Mutta elikkä täällä on tehty tämmösiä kodan tapaisia. Niin kaksi niin tuossa äsken sanoi tuo kaveri, mikä tuossa pumppailee, niin sanoi, että näissä on poltettu noitia noissa kohdissa. Ja mittaillaanpas täällä vähän näitä energioita. Elikkä täällä on tämmönen positiivinen energia, ihan hyvä kauttaaltaan näissä. Tässä kalliolla. Positiivinen energia. Ja sitten kun lähestytään kohtaa, niin herra jeestas, tämä lähtee nyt kun mennään niin vaakatassoon ja tästä tulee taas tämä helikopteri. Ei ole tosikaan, kyllä voi kaaheta. On tässä ihan hirveät energiat. Tai hirveät energiat, mutta on niinku voimakkaat, siis todella voimakkaat energiat. Se lähtee jo tässä en. Ja sama oli tuossa toisen kodan luona. Kyllä ne on niinku aika tarkat paikat. Kyllä joku on käynyt sinne jo niinku mittailemassa ne paikat. Kyllä. Katsotaanpas tuolla Viisareilla, mitä se sanoo. Viisareilla Otetaanpas täältä L-varvut. Täällä tuuleksii ihan mukavasti, että Otetaanpa L-varvut ja katsotaanpas minkälaisia täällä on. Tässä näyttää niinku tämmöistä ristiä koko ajan. Entäpä kun sitten lähestytään paikkaa, sitten menee näin,
Joo, se on niinku se merkki, että siinä on niinku joku semmonen voimakas kohta. Kun se näin humputtaa. Joo, ja sitten menee niinku täällä muuttuu jossa täällä on se rajavara. Sattupassa komia keli. Keitellään tässä vähän kahvit ja ja otetaan vähän palasta tuossa ja niin. Tuossapa sattui mukavasti, kun tuossa oli nuo työmiehet oli tuossa työssään, niin siinä oli ruotsalainen kaveri ja sitten oli saksalainen kaveri, niin vähän tuossa haasteltiin, niin se kaveri kertoi, että tässä menee tässä kalliolla tuommoinen polku, missä ei ole kasvan mikkiä. Ja hän sitä epäili, että siitä ei ole kuitenkaan, että olisi kävelty näin, kun ei se oikeastaan mene tuonne alas sitten tuolta päästä. Pitäpäs tutkia tuossa, että onko siinä joku energialinja. Linja tuossa kohta. Otapas kohta, kun on tässä vähän otettu kahvit keiteltynä ja vähän aurinkoa täällä. Katsotaanpas, että onko tässä joku linja. Onko tässä joku linja? Aha, siinä on joku. Ja siinä. Joo, näyttäisi äkkiseltä, että tässä olisi joku linja. Sen keskikohta menisi tässä. Ja siellä ulottuu tuonne joku 4 metriä kummallekin reuna ulottuu tuo linjan reunat. Eli tässä menee tämmönen leveä, olisiko joku leilinjan tyyppinen. Katsotaanpas alempata. Että voisiko se olla, että kun siinä on semmoinen voimakas linja, niin ihmiset ja eläimet sitten mielellään kulkevat sitä pitkin. Voisiko semmoinen olla sitten selitys sille, että tähän on kulunut tämä. Katsotaanpa sitten, miten meidän teoria pätee täällä. Täällä menee vähän zigsakkia tämä meidän polku. Että onko ihmiset kävelleet nyt tuolla, vai onko tämä se energialinja nyt? Katsotaanpas nyt. Eli tässä on nyt se linja, joo. Täällä on nyt tänne päin. Katsotaanpas nyt, missä se kulkee se linja. Noin. Tuosta. Jossakin tässä. Ja tuonne päin. Kyllä se suurin piirtein siinä menee tuossa. Tuolla toisella puolella oli feminiinienergiaa, niin tältäpä toiselta puolella löytyi sitten maskuliinienergiaa. Enpä kehtaa sanoa, mitä tämä esittää, mutta jokainen voi päätellä itse. Jospa se näkyy, kun joutuu niin läheltä kuvaamaan, kun siinä on jyrkänne siinä sitten. Ja jospa tämä näkyy. Joo, eli täällä nyt mittailen tätä energiata, niin täällä kyllä aika voimakkaat on nämä, niin kuin oli tuolla ylhäällä ja tuolla luolassa. Ja tässä se vaihtaa suuntaa ja tulee taas todella voimakkaat. Ja voisiko olla ihan oikeasti, että tässä olisi niin toisen merkkiset energiat. Ja tässä olisi niin maskuliinienergia ja
feminiinienergiata olisi sitten tuolla muualla. Täällä on niinku tämmöiset normaalia, todella voimakkaat on tässä nämä energiat. Todella voimakkaat. Onko tuossa vähän niinku tommonen jalkakin? Niin on. Katsotaanpas vielä noilla varvuilla, että mitä se saa. Onko siinä joku rajakohta? Onko siinä joku rajakohta tuossa? Onko täällä joku rajakohta? Energioiden rajakohta? Kyllä. Onko täällä joku rajakohta? Kyllä. Onko täällä joku rajakohta? Kyllä. Että voisiko olla niin, että kun se ei välttämättä, jos se pyörii vastapäivään, niin ole silloin negatiivinen. Eli nyt voisin tulkita tämän silleen, että jos niin kuin feminiinienergiata olisi tuo muualla ja täällä on sitten tämmöinen maskuliinienergiakohta, aika voimakas. Maskuliinienergia täällä sitten, vähän tasapainottamassa sitten. Käykääpäs näitä tutkimassa ja antakaapas kommentteja, minkälaisia fiiliksiä teille tulee. Eihän tämä minun mittaukset ole, nämä on vaan yksi totuus, että toiset aistivat erilaisia juttuja ja toiset toisenlaisia. Että ihan mielenkiinnolla, että minkälaisia havaintoja on muilla. Ja sitten mielenkiintoinen juttu. Näytin tätä kuvaa eräälle työkaverille, jolla on näkijän kykyjä, niin hän sitten sanoi, että tämä ei välttämättä esitä fallosta että tämä voisi olla semmoinen vaikka kesäpäivän seisauksen aika, niin tällä voisi havainnoida sitten sen tarkan hetken, milloin se on se seisaus. Että kyllä tämä on ihan mielenkiintoinen teoria, että ikävä kyllä nyt en sitä älynnyt siinä itse tutkia sitä, että enkä nyt pääse sitä kahtomaankaan nyt tässä, kun tämä matka on. Niin, jos siellä joku käypi vaikka juhannuksena tuossa, niin voisi käydä sitä tutkimassa. Joo, olipas se mukava viettää täällä puolipäivää niin tutkia Lemminkäisen temppelin energioita ja tämä nyt oli vaan niin kuin minun tulkinta asioista ja mitä minä aistin. Että monet muuthan niin kuin näkee sitten eri asioita. Jospa mielenkiintoinen, että jos te käytte täällä, niin kerrotte sitten minkälaisia havaintoja teillä on. Että sitä niin kuin on niin kuin näitä energioita on niin kuin monessa eri tasossa, niin joku näkee tämän tason ja joku toinen tuon toisen ja niin edelleen. Niin niistä se sitten koostuu se kokonaiskuva. Että tämä on vaan tämä minun juttu, tämä on vaan ihan pintaraapasu näistä. Siitä koko totuudesta. Mutta näihin tunnelmiin niin nähdäänpä taas. Katsokaapas mitä on. Ne on komiata täällä kyllä. Ai hitsi, onpa kyllä.